Metsästäjä käyttää paljon aikaa jahtiin valmistautuessaan. Asetta ja ampumataitoa ylläpidetään, koiria koulutetaan ja jahtia suunnitellaan huolella. Saalista käsitellään ammattimaisesti ja arvostavasti. Ruhon eri osat käytetään entistä monipuolisemmin keittiön raaka-aineena. Ei ole ollenkaan samantekevää, millaisella luodilla saalis pysäytetään. Kun lyijyluoti hajoaa luuhun osuessaan, on suuri määrä arvokasta saalislihaa pilalla. Tätä me emme toivo. Joo, eli kun kuulaamme nyt tästä ja nyt kun tehdään tällainen leikkaus, niin tästä nähdään. No täällä on sulla lyijy. Siinä. Siinä on lyijy. Tässä on lyijy. Se on niin, että eihän sitä pysty täältä niitä paloja välttämättä löytämään, kun täällä on tätä luunsirua tällä lailla. Mutta siitä poistetaan todella reilusti. Noin. Lapuan lyijytön naturalisluoti on kehitetty toimimaan yhä paremmin myös pitemmillä ampumaetäisyyksillä. Eli käsissä on tällä hetkellä sienettyneenä niin kutsuttu kolmannen sukupolven naturalis, eli uusinta uutta. Ja ollaan pyritty tähän uuteen naturalisluotiin laajentamaan sitä nopeusaluetta, millä luoti toimii suunnitellusti ja halutusti. Käytännössä näille luojille ei ole ylärajaa löydetty, missä saadaan se ammuttua rikki, mutta toisaalta sitten sitä alanopeutta ollaan pystytty laskee edellisestä versiosta jopa 30 metriä sekunnissa. Eli toisinpäin sanottuna luodilla pystyy hallitusti kaataa riistaa yhä pitemmille matkoille. Ammumme koostumukseltaan lihaa vastaavaan gelatiiniin ensin lyijyluodilla ja sitten naturaliksella ja tutkimme tuloksia. Suurnopeuskameroiden kuvat näyttävät meille havainnollisesti, mitä osuman jälkeen tapahtuu. Lyijyluodista irtoaa osuman jälkeen lihaan useita pieniä lyijymurusia. Ja täältä näkyy todella hyvin, kuinka luojisirpaleita, lyijysirpaleita on tuolla gelatiinissa. Haavakanavan ympärillä koko matkaa siellä on noita lyijyn kappaleita. Todetaan, että jäämäpaino 14,24 näyttää tällä hetkellä puntari. Eli nopeasti päässä laskettuna yli 23% luojin painosta jäi sinne gelatiin. Seuraavaksi ammumme lyijyttömän naturalisluodin samanlaiseen aitoa lihasta vastaavaan geelimassaan. Hidastuksesta näemme, että naturalisluoti toimii juuri niin kuin on tarkoitettu. Täältähän me luoti löydetään ja edelleen pystytään toteamaan, että erittäin täydellisesti sienettynyt ja työnsä tehneenä. Että kyllä luoti toimii ja käy niin kuin se on suunniteltu ja haluttu toimiva. Naturalisluoti sienettyy alkaen heti osumasta ja tekee maaliin hyvän haavakanavan. Naturaliksesta ei ole irronnut lihaan mitään. Tuossa äsken mitalla mitattiin, niin käytännössä joka ainut kaliberi on yli 2 kertaa alkuperäiseen halkasijaansa. Ja jos 93 laitetaan puntarille, jonka alkuperäinen paino oli 16,2, niin puntari pompottaa siinä 16,2 kolmosessa. Se saattaa pikkusen olla gelatiinia tuolla sienen hatun reuna-alla. 8-millinen punnitaan, jonka alkuperäinen paino oli 11,6 ja se on sen 11,6. Ja vielä kun nostetaan puntarille 9,1 grammanen 6,5 millinen luoti 9,1 ja samoihin kinkeripiireihin taas päästään. Lyijyluodista saattaa jäädä useitakin eri kokoisia lyijyn kappaleita lihaan. Naturalisluoti sienettyy heti osumahetkestä alkaen täysin ehjänä
tuottaen erittäin hyvän pysäytystehon. Ja lihahävikki on pienin mahdollinen. Naturaliksella saat puhtaan osuman.